Commons-musiikista ladattu täältä www.ektoplasm.com. Tarkempi osoite videon kuvauksessa. Tuoreis oli lähellä itärajaa, kuten näkyy tuosta kuvastakin. Ja niin sitten matka alkaa. Ensin teitä pitkin. Erilaisia kylttejä vastaan tuli Hamina. Pietari, Vaalimaa, Lappeenranta. Lappeenranta, Pietari, Vaalimaa, keskusta, E18, Tervasaari, matkustajasatama, tullimakasiini. E18, valtatie 7, Piispa. Ja tässä se alkaa se itse varsinainen jukolaiheiset kuvaosuudet, joten nauttikaapa tässä sitten kaikki. Ja musa on sitten laitettu hieman pienemmälle, että sen ei pitäisi haitata itse katsomista. Kuvat itse on otettu 2011 vuonna ja niitä tuli otettua vähän päälle 200. Tarkalleen ottaen noin 260 PEF-kuvaa. Ja valtavastihan niitä kuvia tuli ja tähänkin niitä tuli käsiteltyä pelkästään valtavat määrät. Mutta lopputulos on toivoakseni hyvä tai sellainen, että se kiinnostaa. Mutta nyt nauttikaa. Thank you.
Kiitos katselusta. Musiikkien URL näkyy alla olevassa osoitteessa. Kiitoksia vielä kerran.